Hei vaan sinne kuvaruutujen toiselle puolelle ja tervetuloa jälleen tähän videon äärelle kuuntelemaan omia tarinoitani ihmisen tietoisuudesta ja sydänenergiasta ja aistimaailmasta ja mielen toiminnoista ja kaikista mahdollisista asioista, mitä ihmisyyteen liittyy. Ja katsotaan, mihin me päästään tämän päiväisen videon kanssa. Tuossa pari päivää sitten minulle muodostui mielikuviin taas uusi aihe ja ajatus, josta haluaisin teille kertoa. Ja tämä liittyy jälleen näihin omiin sydämen saakakoulutuksiin ja siihen, että miten tämä sydämen saaka symboliikka alkaa pikkuhiljaa myös syvenemään ja jäsentymään itsellenikin. Eli pahoittelut. Te, jotka olette olleet koulutuksissani mukana ja retriiteissäni mukana ja erilaisissa workshopeissa mukana, niin te jo tiedätte tämän tarinan, jota olen kertonut, että tämä sydämen saaka symboliikka, tämä ihana pieni piirros, jonka piirsin tuossa muutamia vuosia sitten, niin tämä sydämen saaka symboliikka sisältää niin paljon semmoista viisautta, joka ei ole päässyt edes vielä tulemaan täysin esiin, joten itsekin opin tästä symboliikasta joka päivä vielä uusia asioita eteenpäin. Ja tämänkertaisen videon aiheena on oman tietoisuutemme erilaiset tasot. Ja muutamia vuosia sitten, kun kollegan kanssa teimme noita ensimmäisiä, mä otan pikkasen vettä tässä. Muutamia vuosia sitten, kun kollegan kanssa tosiaan teimme ensimmäisiä yhteisiä koulutuksia ihmistietoisuuteen ja keho-olemukseemme ja sydäntietoisuuteemme liittyen, niin silloin asetimme aihealueet niin, että ensin opetimme asioita kehosta ja aistimaailmasta ja kaikesta siitä, mitä voimme aistia ympäriltämme ja miten voisimme ymmärtää tätä oman kehomme aistijärjestelmää. Ja mitä tuo energia, joka koko ajan on vuorovaikutuksessa meidän kanssa, niin mitä tuo energia meille koittaa kertoa ja miten se yrittää ohjata meitä tässä elämässä eteenpäin. Ja seuraavana aiheena meillä oli mielenosiot ja uskomusjärjestelmämme ja kaikki mahdolliset mieleen liittyvät asiat ja se, että miten oma mielemme jäsentyy, miten oma uskomusmaailmamme rakentuu ja miten oma mielemme ja oman mielemme erilaiset tasot vaikuttavat meidän omaan olemiseen ja omaan arkielämään tässä ihan normaalissa elämässä. Ja vasta kolmantena käsittelimme sydämen ja sydäntietoisuuden ja tuolloin ajattelin itse, että sydäntietoisuus tulee vasta siellä kolmantena, että sydän on se, joka ohjaa meidän toimintoja eteenpäin. Mutta sitten vuosien mittaan ja varsinkin tämän oman sydämen saaka symboliikan
kuin myös nämä 3 eri maata, jotka minulle näytettiin aikoinaan omissa meditaatioissani, niin niiden myötä opin, että sydän ei olekaan siellä viimeisenä, sydäntietoisuus ei olekaan se viimeinen osio olemustamme, vaan se on vasta keskimmäinen. Ja tämä oivallus toi omaan ajatusmaailmaani uudenlaisen tason. Ja se tavallaan antoi itsellenikin valtavaa inspiraatiota siitä, että missä olemme menossa oman tietoisen kehityksemme kanssa ja millaisia asioita meillä on vielä edessämme. Ja näin ollen nämä 3 eri elementtiä, keho, mieli ja sydän, ne sai uuden järjestyksen omassa uskomusmaailmassani, jolloin keho on edelleen siellä ensimmäisenä tärkeänä lähtöpisteenä. Se edustaa tätä meidän fyysistä olemusta ja tätä meidän ihmisolemusta ja sitä koneistoa, johon olemme syntyneet tietoisuutena. Ja tämän jälkeen keskimmäisenä on sydäntietoisuus. Ja vasta 3. ohjaimena meidän keholle ja meidän sydämelle on meidän laajempi tietoisuus, joka esittelee sitten meidän oman mielen roolia. Ja aikoinaan kun pääsin tähän oivallukseen, että sydän ei olekaan varsinaisesti se ohjain, se perimmäinen ohjain, joka ohjaa meidän elämäämme, niin tämä oli itselle semmoinen hyvin suuri oivallus ja se toi minulle tietynlaisen ymmärryksen siitä, että silloin kun sydäntietoisuus avautuu omaan käyttöömme vahvemmin, niin silloin pääsemme oppimaan enemmän rakkaudesta ja elämästä niin kuin rakkauden kautta. Mutta sen jälkeenkin on tulossa vielä uusi taso, joka edustaa meidän laajemman tietoisuuden osiota ja sitä osaa, joka sitten ohjaa meitä, meidän ihmiskäyttäytymistä ja meidän ihmisten tunteita ja aistimuksia oman sydämemme kautta. Ja ajattelin ottaa tähän viereen nyt sitten tämän oman symboliikan, eli tämän sydämen saaka-symbolin helpottaakseen vähän selventämään tätä asiaa, että mitä oikein tarkoitan tällä. Ja kuten tuossa jo videon alussa kerroin, niin meidän tietoisuus on jaettu tietynlaisiin osiin ja tämä on nyt täysin oma uskomusjärjestelmäni, oma semmoinen oivalluskenttä, oma ajatus siitä, että miten tuo tietoisuus ja tietoisuuden erilaiset tasot, miten ne toimii tässä meidän fyysisessä kehossa. Ja tosiaan tässä symboliikassa tämä tietoisuus kuvastuu tämmöisessä 3 symbolin linjassa, jossa tämä alimmainen symboliikka edustaa sitä
meidän ihmistietoisuutta. Tämä keskimmäinen symboliikka täällä edustaa sitä meidän sydäntietoisuutta ja tämä korkein, tämä ylimpänä oleva symboli edustaa sitten sitä meidän laajempaa tietoisuutta. Ja nämä kaikki 3 tietoisuuden osaa ovat hyvin tärkeitä tietoisuuden osia omassa elämässämme, jotta voisimme kehittyä sellaiseksi ihmiseksi, joka olemme niin sydämeltämme kuin myös sielultamme. Ja tuossa eilisiltana pohdiskelin tätä asiaa hieman lisää ja päädyin ajatukseen, että näissä kaikissa 3 tietoisuuden tasossa on olemassa mukana myös aina nämä 3 erilaista osiota. Ja niin silloin kun työskentelemme tällä niin sanotun pelkän ihmistietoisuuden tasolla, eli puhutaan monesti siitä 3D-elämästä, niin siihen sisältyy nämä kaikki 3 tietoisuuden tasoa, ja samaten tänne sydäntietoisuuteen sisältyy kaikki nämä 3 tietoisuuden tasoa, kuin myös tänne ylimpään, laajempaan tietoisuuteen. Mutta ne esittäytyy omissa rooleissaan hieman erilaisina sillä tasolla, missä olemme juuri tuon oman kehityksemme kanssa. Ja tässä kohtaa haluan ensimmäisenä tuoda esiin, että tämä kehitys ei ole lineaarista kehitystä. Tarkoitukseni ei ole asettaa tällä ihmisiä eri arvoihin tai eri kehitysasteisiin, vaan tämä on jotain sellaista, minkä kanssa me työskentelemme oman itsemme sisällä ja oman ajatusmaailmamme sisällä. Ja se, missä kohtaa olemme oman kehityksemme kanssa, niin se tulee ainoastaan esiin meidän käytöstavoista ja meidän puheesta ja meidän tunnemaailmasta. Joten nämä erilaiset tietoisuuden tasot työskentelevät koko ajan oman itsemme sisällä. Ja se, miten avaudumme yhä laajemmin erilaisille tietoisuustasoille, määrittyy sen mukaan sitten, miten opimme erilaisia asioita itsestämme. Pahoittelut, rupesi vähän lima kiertymään tonne suuhun. Eli tosiaan sydäntietoisuus, josta nyt tällä hetkellä paljon puhutaan ja jonka tärkeyttä tuodaan hyvin vahvasti esiin, on vasta oman kehityksemme siellä keskivaiheilla. Ja olen aina sanonut omissa koulutuksissani, että sydäntietoisuus tai oma sydämemme on aina se oman olemuksemme tasapainottaja. Niin kuin tässä omassa symboliikassakin
se sijoittuu tänne symbolin ihan sydänkeskukseen, eli se tasapainottaa koko ajan erilaisia osa-alueita siitä omasta olemuksestamme. Ja näin ollen omaa sydäntämme voisi kutsua tietynlaiseksi muuntajaksi, joka muuntaa sen laajemman tietoisuutemme meidän arkielämän käyttöön. Ja näin ollen sydänkeskus ei ole ehkä välttämättä se ihan perimmäinen ohjain elämässämme, vaan meidän sydän on enemmänkin se instanssi, joka tekee ne päätökset omassa elämässämme. Me ihmisinä, meillä on lukemattomia erilaisia valintoja edessämme, mutta meidän sydän tekee päätöksen siitä, millaisiin asioihin haluamme lähteä mukaan, millaisia energioita välitämme itsestämme eteenpäin maailmaan, millaisia kokemuksia haluamme kokea oman tunnemaailmamme myötä ja millaisia mahdollisuuksia mahdollistamme itsellemme oman ajatustyöskentelymme myötä. Ja sitten kun ihmisyydestä, tästä ihan perus arki-ihmiselämästä, jossa laajempi tietoisuus ehkä ymmärretään enemmän vain haaveina ja unelmina ja erilaisina unina, joita emme ihan välttämättä aina edes ymmärrä, minkä vuoksi näemme noita unia. Niin sen jälkeen, kun tätä arki-ihmiselämästä siirrymme enemmän sinne oman sydämemme maailmaan, niin se on se ensimmäinen vaihe, kun alamme pikkuhiljaa ymmärtämään, että ne mielikuvat, jotka koostuvat omaan mieleemme, ovat sen oman laajemman tietoisuutemme viestejä ja kaikki kokemukset, joita koemme elämässämme, opettavat meitä aina tavalla tai toisella rakkaudesta. Olivat nuo kokemukset millaisia tahansa, niin kaikki kokemukset aina jollain tavoin rakentaa sitä omaa ymmärrystämme rakkaudesta ja siitä, miten rakkautta voisi kasvattaa täällä maan päällä. Ja kun olet päässyt oman sydäntietoisuutesi kanssa kokemaan tarpeeksi sitä, miten oma laajempi tietoisuus tuo sinulle mahdollisuuksia eteen ja miten oma tunnemaailmasi vaikuttaa ympärilläsi tapahtuviin asioihin ja miten omat tekosi ja omat sanasi ja omat tunteesi heijastuvat itsellesi takaisinpäin maailmasta. Ja olet tavallaan ymmärtänyt sen, miten vaikuttava toimija sinä olet omassa elämässäsi, niin tämän jälkeen sinulla on mahdollisuus ottaa käyttöön laajemmin oma laajempi tietoisuutesi,
joka tarkoittaa sitä, että jos täällä sydämen alueella hieman kuin opiskelet vielä sitä, että miten tämmöinen universaali rakkausenergia toimii, niin silloin kun otat käyttöösi tämän oman laajemman tietoisuutesi, niin silloin tuosta universaalista energiasta tulee tämmöinen hyvin erottamaton osa sinua itseäsi, ja siihen liittyy universaalin rakkausenergian lisäksi myös tämmöinen universaali tietoisuus, tietynlaiset universaalit lait, tämmöiset hyvin vahvat eettiset ajatusmallit siitä, miten voisimme vaikuttaa tämän oman ihmiselämämme sujuvuuteen, kuin myös koko tämän valtavan ihmiskunnan selviytymiseen ja tämän planeetan selviytymiseen. Silloin kun siirrymme hyödyntämään tätä omaa laajempaa tietoisuuttamme, niin se tietoisuus, tämä oma laajempi tietoisuus pääsee virtaamaan sydämemme läpi tänne meidän ihmiskehoon. Ja se, että me olemme tässä ihmiskehossa juuri nyt, ja se, että meillä on sydäntietoisuus siitä, millaisia asioita erilaiset käytösmallit ja erilaiset ajatusmallit saavat aikaan maailmassa. Ja se, että meillä on ymmärrys siitä, mitä ihmiskunta tarvitsee eheytyäkseen ja mitä maapallo tarvitsee tuekseen, kasvaakseen ja kehittyäkseen sellaiseksi planeetaksi, jossa asiat olisivat enemmän tasapainossa. Niin kun tämä linja avautuu omaan käyttöön, sitä laajempi tietoisuus ja sydäntietoisuus tulee käyttöösi tässä omassa fyysisessä kehossasi, niin silloin sinusta tulee tämmöinen sydämellä tekijä, ja sinulla on mahdollisuus silloin tuoda kauttasi esiin tämmöistä laajempaa sydäntietoisuutta, universaalia tietoisuutta, hyvin maanläheisesti, käytännöllisesti, niin että muutkin ihmiset ymmärtävät, mistä sinä puhut. Ja tuossa omassa Sydämen saaka-kirjassani, tuo sisäinen viisautesi, niin siellä puhun tästä, miten monet alkuperäiskansojen opetukset tuntuvat hyvin yksinkertaisilta ymmärtää. Eli heidän opetukset eivät koskaan ole monimutkaisia tai vaikeita ymmärtää, vaan heillä on kyky tuoda tuo valtava laaja tietoisuus heidän sydämensä kautta tähän omaan fyysiseen kehoonsa. Ja heillä on kyky tuoda esiin sellaisia asioita, sellaisia toimintoja, käytänteitä meille ihmisille, joiden mukaan me voimme ylläpitää elämää täällä maan päällä, eikä tuhota sitä. Joo. Tällaisia pieniä ajatuksia ajattelin
tuoda tähän päivään. Ja tosiaan, jos tästä aiheesta kiinnostuit enemmänkin, niin lisää tietoa löytyy tuolta Sisäinen viisautesi -kirjasta, joka on saatavilla joko minulta, kun tuolla erilaisilla messuilla kuljeskelen, tai omista workshopeistani aina saa ostettua tuon kirjan hieman edullisempaan hintaan. Ja tietenkin tuolla omilla nettisivuillani, yritykseni nettisivuilla, siellä on linkki tähän kirjan myyntiin. Tai jos haluat päästä käsiksi tähän sydämen saakka symboliikkaan ja oppia hieman syvemmin, mitä kaikkia erilaisia osioita tähän symboliikkaan liittyy, niin olemassa on jo 2 erilaista verkkokoulutusta tähän asiaan liittyen. Ja kaikki tähän omaan konseptiin, tähän sydämen saakka konseptiin liittyen, kaikki ajatukset ja kaikki uudet ideat ja oivallukset, joita jaan teille eteenpäin, niin ne liittyvät aina siihen oman laajemman tietoisuutemme käyttöönottoon vahvemmin tässä meidän omassa fyysisessä kehossamme. Ja tosiaan, jos tällä hetkellä eri puolilla maailmaa ihmiset puhuvat hyvin vahvasti sydäntietoisuudesta ja siitä, miten tärkeää on oppia oman sydäntietoisuuden kanssa työskentelyä, niin tiedoksi vain, että on olemassa sitten vielä myös yksi taso, jonka voimme ottaa tämän sydäntietoisuuden jälkeen käyttöömme. Ja se tulee olemaan oma laajempi universaali tietoisuus, joka ohjaa omaa sydäntämme yhä vahvemmin sen jälkeen, kun olemme oppineet, miten oma sydäntietoisuutemme toimii ja miten olemme oppineet ymmärtämään sen rakkausenergian merkityksen ja tärkeyden. Oma laajempi tietoisuutemme ei tule niin vahvasti vielä läpi olemuksestamme ennen kuin olemme oppineet elämään sydämestämme käsin. Sitten kun olemme päässeet itsemme kanssa ja oman sydämemme kanssa tasapainoon ja tietynlaiseen tilaan, jossa ymmärrämme, miten oma käytöksemme ja miten oma ajatusmaailmamme toimii ja millaisia värähtelyjä ja millaisia vaikutuksia saamme aikaan maailmassa omalla olemuksellamme, niin sen jälkeen laajemman tietoisuuden on helpompi laskeutua omaan sydämeemme ja ohjata meitä tekemään rakkaudellisia tekoja omassa elämässämme niin itseämme kohtaan kuin myös kaikkia muita kohtaan täällä ihanalla vehreällä maaplaneetalla. Mutta tällaisen pienen ajatuksen halusin tuoda tähän päivään ja toivon mukaan tämä antoi teille uutta ajateltavaa, uutta inspiraatiota, uutta ihanaa tunnetta tänne sydämeenne. Ja tosiaan haluan toivottaa sinut sydämestäni ja myös sydämestäsi tervetulleeksi kaikkiin mahdollisiin sydämen saakka koulutuksiin mukaan ja tosiaan kanavia opiskella
näistä teemoista on nyt todella paljon kirjoja, verkkokoulutuksia, erilaisia pienempiä workshoppeja, retriittejä ja kaikkia mahdollista, mistä pääset sitten opiskelemaan lisää tästä asiasta, jos niin haluat tehdä. Mutta nyt haluan toivottaa sinulle aivan ihanaa päivän jatkoa. Muista käyttää omaa sydäntäsi ja avaa se oma sydämesi omalle laajemmalle tietoisuudellesi niin, että pystyt antamaan sen oman laajemman tietoisuutesi ohjata sydäntäsi eteenpäin ja opi luottamaan siihen omaan sisäiseen ohjaukseesi, joka vie sinua joka hetki askel askeleelta eteenpäin omaa laajempaa itseäsi. Joten ei muuta kuin aivan ihanaa päivän jatkoa teille kaikille ja nähdään taas seuraavien videoiden myötä. Moikka!